Hyvää päivää, älkää kiussaista taas tänään. Tänään on aiheena Puki. Puki on hyvin ihana, pehmoinen ja sillä on hyvin isot silmät. Katsotaan mitä uusia ihmetyksiä Puki on saanut. Mitä ihmettä? Ai jaa, olen väärällä sivulla. Selvä. Pukin uusi kiitos on, kun hän sanoo kiitos, se on silloin tökkäys nenällä ja pikkuinen puraisu, mutta se ei satu. Ja se näköjään olemme saaneet uuden videon. Ja katsokaapa se tuosta. Katsotaanpa seuraava uutinen. Selvä. Puki on nykyään ruvennut olemaan päiväpeiton alla. Se on ehdoton suosikki, vaikka se on ollut siellä kyllä aika paljon ja kaikkea. Ja tosi kauan. Ja ulkona saa vettä aivan kaatamalla. Ei nyt ehkä ihan liittynyt Pukiin. Ne on rakeita! Oh my gosh. Oh my gosh. Joo. Ja tässä pari kuvaa, kun Puki on... Toi häiritsee, olkaa hiljaa. Tässä pari kuvaa. Ja voin sanoa, vaikka tätä ei ollut edes ohjeistettu tähän Catnewseihin, että Pukin silmät, ne on niin ihanat. Katsokaa niitä. Katsokaa tuota kuvaa. Katsokaa mikä siinä on. Katsokaa sitä. Katsokaa sitä. Ei oo, sori. Mä en saa. Katsokaa. Pahoittelut tuosta ja vesisade, tai siis rakeen jätökset. No niin, ihan sama. Niin. Katsotaan seuraava uutinen. Selvä. Puki kerjää ruokaa omituisella tavalla. Nimittäin se pyörii, lagittaa miukumisessa silleen kaikkea silleen lagittaa ja hinkaa itseään kaikkea niin kuin mullakin on joskus vähän pakko. Mulla ei. Lähe sinä mun uutisshowsta nyt. Okei. No niin, siis niin. Ja tässä on kuva. Joo. Siis Puki osaa olla myös hyvin pelottava. Ja tää kuva on kyllä aika creepy. Säästäkää se multa, en halua katsoa.